Moi! Jatketaan perfektionismi-videolta tutulla epätäydellisellä tyylillä. Ja ihan mielenkiintoista, kuinka moni teistä edes huomasi yhtään mitään minkälaisia eroja verrattuna mun niin kuin normaaleihin videoihin niin kuin edellisellä videolla? Ei varmaan kukaan. Mä luulen, että ainoa, joka kiinnitti mitään huomiota yhtään mihinkään, oli minä itse. Any case, jos et ole nähnyt sitä videota vielä, niin mä laitan sen kortiksi tähän videoon johonkin ylös ja sitten tuohon descriptionin kanssa. Että jos kiinnostaa, niin käy ihmeessä myös katsomassa se video. Tänään mä haluan jatkaa tästä täydellisyyden tavoittelusta vielä muutamalla sanalla, mutta nyt liikutaan sitten tämmöisessä ekologisuuden viitekehyksessä. Tää video on reply eli vastausvideo, ja Jonnet ei muista, en itse asiassa muista minäkään, koska en vielä silloin YouTubea katsonut, mutta olen tullut semmoisen käsitykseen, että ennen YouTube mahdollisti sen, että kun teki jonkun videon, niin siihen pystyi tavallaan kommentteihin vastaamaan videovastauksen. Ja koska mä oon itsekin puhunut siitä, että mä haluaisin viedä tätä mun kanavaa enemmän semmoiseen dialogimaisempaan, keskustelevampaan suuntaan, niin tämmönen videovastaushan on tavallaan niin kuin yksi tapa keskustella. Tai niin mä ainakin ajattelen sen. Voitte muuten ehdottaa tuohon kommentteihin muitakin videoita, joihin toivoisitte multa tämmöistä vastausvideota. Ties vaikka tästä kehittyisi joku aivan uuden ultukainen sarja. Mutta tosiaankin, kuten otsikosta jo varmaan selviskin, niin tämä video on vastausvideo EkoAnju-kanavan ekologisuus- ja täydellisyyden tavoitteluvideoon. Jos ette ole nähneet sitä videota, se on superhyvä, siinä on tosi tärkeitä pointteja, erittäin hyviä huomioita. Mä linkkaan sen kanssa tuon descriptioniin, käykää katsomassa tämän videon jälkeen se, jos ette sitä vielä ole nähneet. Okei, mistäs me aloitetaan? On yksi videotyyppi tai videoaiheisto mun kanavalla, josta mä näen niin kuin analytiikasta, että te jatkuvasti haette tätä kyseistä aihetta ja myös kommentteja, kun katsoo, mitä teiltä tulee kaikki videoehdotuksia ja toivomuksia, niin mä näen, että yksi videotyyppi, videoaiheisto siellä niin kuin jatkuvasti pomppaa kaikista eniten pinnalle. Ja ne videot, joita te toivotte kaikista eniten mun kanavalle, on Zero Waste-aiheiset videot. Mä koen sen itse todella iloiseksi ja nostattavaksi asiaksi, että ihmiset etsii tosi paljon YouTubesta tällä hetkellä Zero Wastea ja kestävään kulutukseen, kestävään elämäntapaan, ekologisiin asioihin liittyviä videoita ja haluaa niin kuin etsiä parempia ratkaisuja omaan elämäänsä ja inspiroitua näistä aiheistoista. Ja täältä täys support kaikille tommoselle, että ettikää ihmeessä ja inspiroitukaa ja niin, joo. Mutta kuten te näette mun kanavalta, että vaikka niin kuin tämmöisiä videoita on haettu paljon, niin mä en oo tehnyt nimenomaan tästä Zero Waste-aiheesta ihan hirveästi viime aikoina videoita. Ja se johtuu ehkä siitä, että mä olin pitkän aikaa vähän eksyksissä ylipäätänsä sen kanssa, että mitä sisältöjä mä haluan tehdä mun kanavalle. Ja mä avauduinkin siitä enemmän, meidän täytyy puhua videolla. Mut yksi iso syy siihen, miksi näitä nollahukka-videoita ei ole tullut, on liittynyt siihen, että mun on pitänyt hakea ja rakentaa vielä uudestaan mun suhdetta tähän elämäntyyliin. Zero Waste on mun mielestä erittäin kiinnostava juttu, ja mä niin kuin koko ajan tutkin sitä ja yritän opiskella siitä erilaisia asioita, mutta kuten nimi kertookin, niin se on myös todella extreme juttu. Alun perinhän koko termi luotiin teollisuuden käyttöön, josta se sitten omaksuttiin ja alkoi niin kuin popularisoitua Bea Johnson ja muiden ekovaikuttajien keskuudessa, ja siitä tuli enemmän semmoinen yksilön tapa tehdä päätöksiä ja elää elämää. Zero Waste keskittyy aika paljon jätteisiin, resurssitehokkuuden parantamiseen ja pyrkii kohti suljettua ympyrää, tämmöistä täydellistä kiertotaloutta, jossa me osattaisiin katsoa jätteitä pikemminkin kiertävinä materiaaleina roskien sijaan. Ja tämä on ehdottomasti mun mielestä erittäin hyvä ja tärkeä asia, ja tätä kohti totta kai pitäisi pyrkiä niin kuin koko maapallon ja kaikkien systeemien. Ideaalitilanteessa toteutuessaan Zero Waste olisi ihan huippujuttu, mutta musta tuntuu, että siitä on tullut myös tosi paljon tämmönen, että me käsitetään se pelkästään yksilön omina lifestyle-valintoina. Ja se on niin kuin, vähän niin kuin ehkä suppea katsantokanta mun mielestä. Suuri syy siihen, miksi multa ei ole tullut näitä Zero Waste-videoita, on johtunut nimenomaan tähän mun omaan täydellisyyden tavoitteluun myös sen osalta, koska mä oon kokenut, että jos mä en voi 150% olla täysin jätteetön ihminen, niin miten mä voisin niin kuin jakaa näitä ajatuksia tästä asiasta teille. Ja tää on ollut taas tämmönen niin kuin ajatuslukko, joka mun on pitänyt itse käsitellä ja tavallaan alkaa niin kuin ymmärtää näitä asioita vähän paremmin itseni kanssa. Ja mitä se tarkoittaa mun tai meidän elämässä. Mutta kuten mä sanoin jo, mitä on Zero Waste eli nollahukka videolla, niin mun keskittyminen jo silloin oli enemmän siinä, että mä vähennän sitä kuluttamista. Mä teen kestävämpiä kulutuspäätöksiä, mä yritän kieltäytyä aina kun mahdollista kertakäyttöisistä asioista ja keskityn niin kuin kokonaisuudessaan enemmän mun arvojen mukaiseen elämään. Ja aika lailla ne Zero Waste-vinkit, joita mä oon jakanutkin täällä mun kanavalla muutamalla videolla,
tuotteilla on semmoisia, jotka on edelleen käytössä meillä himassa, ehkä lukuun ottamatta sitä bulkkituotteiden hankintaa, koska se on edelleen Suomessa valitettavasti niin vaikeaa, mutta se niin kuin polku kehittyä nollahukka ihmisenä ei ole ehkä ollut niin kokonaisvaltainen kuin mitä mä olisin siinä vaiheessa kuvitellut, että se tulisi olemaan osa, isompi osa omaa elämääni. Näiden mun julkaisemien videoiden jälkeen on tapahtunut totta kai paljon muutosta myös niin sanotusti skeneen sisällä, ja moni Zero Waste-videoita YouTubeen tekevä tyyppi ja tämmöisen elämäntyylin noudattaja on siirtynyt enemmän low impact, low waste ja less waste -ajatteluun. Ja niin mäkin oon, tai niin meidänkin talous on, koska jotenkin tämmöinen lempeämpi ajattelu ainakin tällä hetkellä sopii mulle, tai meille tässä elämäntilanteessa ja elämänvaiheessa paljon paremmin kuin semmoinen radikaalimpi totaalikieltäytyminen. Ja jos sä oot tämmönen zero wasteaja, jonka vuoden roskat menee tämmöiseen lasipurkkiin, tai sä pyrit elämässä tätä kohti, ja se elämäntyyli sopii sulle, niin totta kai toteuta sitä. Ja toisaalta, jos sä et ole tämmönen ihminen, joka pystyisi näin äärimmäisiin ekotekoihin, niin sitten älä pyri sitä kohti. Mä oon myös itse tajunnut sen, että kyllähän mä voin jakaa tämmöisiä low waste tai zero waste tai minimalismi-ajatuksia ja vinkkejä, joista osan voi ottaa omaan elämään tai joita mä oon ottanut mun elämään ja kertoo niistä eteenpäin. Ja mun ei silti itse tarvi olla niinku täydellinen näissä asioissa. Yksi teistä kommentoikin siihen perfektionismivideoon, että valmis on parempi kuin täydellinen. Tämä ajatus jotenkin kolahti tosi paljon. Ja se oli sen takia mun mielestä todella hyvä kommentti, koska sehän kehotti suoraan niinku toimintaan ja muutokseen sen sijaan, että keskittyisi niinku paikalla olemiseen ja murehtimiseen. Ja sehän on nimenomaan se tärkein asia, että tehdään yhdessä matkaa kohti sitä parempaa, ei täydellistä, vaan nimenomaan kohti parempaa. Tehdään niitä ekompia valintoja ja pyritään siihen kestävämpään elämään ja kehitytään samalla siinä matkalla, matkan edetessä, kuin se, että oltaisiin just nyt täydellisiä. Tai että edes pyrittäisiin siihen, että kohta ollaan täydellisiä, koska ei meistä kukaan ole. Eikä meistä kukaan tule ikinä olemaan. Ja koska tämä ajatuslukko on nyt saatu vihdoinkin murrettua täällä minun pääkopassani, niin kommentoikaa ihmeessä tuohon alle, jos teillä on jotain tiettyjä ekoaiheita, joita te haluaisitte, että mä käsittelisin täällä mun kanavalla jatkossa. Ja sitten jos mennään tästä Zero Wasteista ehkä semmoiseen isompaan kuvaan, niin yksi asia, mistä on alettu puhua nyt enemmän, on IPCC:n ilmastoraportti ja ylipäätänsä ilmastonmuutos ja sen ehkäiseminen eri tavoin, kuten lainsäädäntöä muuttamalla, yritysten toimintaa rajoittamalla, kansalaisaktivismilla ja ryhmittäytymällä. Ja se on tosi iso juttu, jota vastaan meidän kaikkien pitäisi toimia yhteisenä rintamana. Ja tässä maailmantilassa, jossa me eletään tämän ilmastonmuutoksen niin kuin ikeessä jatkuvan uhan alla, niin kaikki teot lasketaan, pienet tai suuret, kaikki lasketaan. Ja mun mielestä tärkeää on nimenomaan se, että me kaikki, siis jokainen, tehdään jotakin sen ilmastonmuutoksen niin kuin ehkäisemiseksi ja rajoittamiseksi. Jotkut tekee enemmän ja toiset tekee vähemmän, toiset toimii jossain siinä keskellä, mutta tärkeintä on se, että kaikki tekee jotain. Ja tästä päästään mun mielestä vähän takas siihen Ekoanion videoon, jos oli tosi oikeasti todella hyviä pointteja paljon. Tällä videolla Anjo puhuu siitä, että hän on niin kuin tavallaan kasannut ympärilleen tämmöisiä ekosomettajia ja ekoihmisiä. Ja sitä kautta on myös niin kuin syntynyt tämmöinen tavallaan, no voisiko sanoa, kyttäämisen kulttuuri. Tämä ei ole sana, mitä Anjo käytti videollaan, mutta että on alettu enemmän niin kuin kiinnittää huomiota siihen niin kuin yksittäisiin somettajiin. Eli jos sun sisältö ei käsittele ekologisempaa elämää, kestävämpiä kulutuspäätöksiä, niin se ei ole hyvä, mutta sitten jos sä teet jo niitä päätöksiä, niin sä et tee riittävästi. Mä en itse koe edustoni minkälaista ääripäätä, mä en ole siellä kerskokuluttajissa konsumerismin niin kuin siellä toisella puolella, mutta mä en ole myöskään siellä, että olen muoviton ja zero waste ja extreme minimalisti ja niin kuin, mä en ole sielläkään ääripäässä missään nimessä. Mä puhun itse mieluummin vähentämisen ja kohtuullistamisen puolesta, sen puolesta, että me tehdään koko ajan järkevämpiä päätöksiä ja kehitytään pikkuhiljaa, koska me tarvitaan se isoin muutos kansakuntana, mitä tulee niin kuin yksilön valintoihin ja elämään, niin me tarvitaan se sinne keskelle, ei sinne toiseen ääripäähän, mutta ei myöskään sinne toiseen ääripäähän, vaan keskelle. Siinä taas, mitä pitäisi tehdä isossa kuvassa niin kuin valtioiden, yritysten, ilmasto- ja muovisopimusten nimissä, niin siihen pitäisi puuttua mun mielestä paljon enemmän ja luoda kestävämpiä tapoja toimia,
mutta siihen, miten se tapahtuisi, mä en osaa ottaa kantaa, koska mä en vaan tiedä tarpeeksi näistä aiheista. Ja siltikään mä en nyt tarkoita sitä, ettetkö sinä yksittäisenä ihmisenä voisi tehdä niin kuin asioita paremmin ja vaikuttaa asioihin. Tarkoitus ei missään nimessä lannistaa, vaan nimenomaan nostattaa. Me kaikki voidaan vaikuttaa ympäristöön, me kaikki voidaan vaikuttaa meidän lähellä oleviin ihmisiin ja myös päättäjiin. Ja yksi erittäin konkreettinen tapa, jolla me voidaan vaikuttaa päättäjiin tänä keväänä varsinkin, on se, että meillä on vaalit tulossa. Tehdään niistä ilmastovaalit yhdessä. Eiks niin? All in all, lopetetaan se toistemme kyttääminen ja lopetetaan itse myös ehkä se täydellisyyden tavoittaminen, jossa vaikuttaa negatiivisesti meidän toimintaan, koska jos me ei ole toimintakykyisiä, niin me ei voida tehdä sitä pienintäkään hyvää. Valjastetaan siis se kaikki niin kuin negaatio, negatiivinen puhe, pelottelu, pelko yhdessä enemmän semmoiseksi nostattavaksi voimaksi, semmoiseksi niin kuin teoiksi ja taisteluun lähdöksi ja tehdään tästä maailmasta, tästä ihanasta maapallosta, joka meillä täällä on, kestävä paikka elää meille itsellemme sekä kaikille, jotka tulevat tänne maapallolle meidän jälkeemme. Kiitos, että katsoit videon. Kertoon kommentteihin, minkälaisia ajatuksia heräsi ja tilaa mun kanava, jos et ole vielä sitä tilannut. Mennään sun kanssa ensi videon parissa. Se on moi!